Kannattaa vaan jaksaa ihan sika monta kertaa yrittää lähettää niitä juttuja sinne kustannusyhtiöön, että ei se mitään, vaikka sieltä tulee niitä kirjeitä takaisin. Mä ainakin lähetin, mä oon lähettänyt kustannusyhtiöön varmaan 20 käsikirjoitusta. Ja yleensä aina mä sain sen vastauksen, että anteeksi nyt vaan, että ei sovi kustannusohjelmaan tämä kirjoitus. Ja en mä niinku kertaakaan jotenkin lannistunut siitä, kun mä tiesin ne kaikki prosentuaaliset mahdollisuudet siinä, niin ajattelin vaan aina tehdä uuden käsikirjoituksen ja kokeilla, että jos se vaikka onnistuisi. Mulla oli semmoinen tunne, että ei tästä nyt oikein ikinä tule mitään, että mä oon jo niin monta hyvää, omasta mielestä hyvää juttua lähettänyt sinne, että nyt mun täytyy keksiä just joku ihan crazy idea, ja sitten lapsilta sainkin nämä hullut jutut, ja jotenkin oli silleen ihan, että ihan sama, laitetaan ihan mitä vaan sinne, ja ajattelin todellakin, ettei ne tykkää. Eikä se nyt ihan sillä lailla heti mennykkää, että sieltä tuli semmoinen varovainen viesti 3 kuukauden päästä, että olemme lukeneet tätä käsikirjoitustasi kiinnostuneena. Luemme sitä vielä 3 viikkoa. Jotenkin semmoinen ihan mystinen, että mitä. Että ei sitä voinut tietää, että meneekö se läpi. Ja siinä oli vielä paljon korjailtavaa sen jälkeen, mutta sitten se onnisti.